Tervetuloa entisten lupausten matkaan. Meidän messuilu jatkuu kakkosjaksossa. No, ei muuta, että lähdetään tästä takas messukeskukseen. Kyllä. Oltiin täällä tölikäs vähän skulaa foodista. Hokikortti. Nooraa ei löydy. Mä en oo vesteri. Tää oli aika hyvä. Joo, näkee elämä. Näkee se ehkä noista ohimopeja, mutta ei. Se on näin Tampereen. Why don't you grab one of your sticks there? This custom one? Good, you can like. Anyone you want there? Yeah. So, okay, if you were like a young goalie in the States, right? This is our first chance and you're just getting introduced to the position. Our older goalie Finland. Right, or an older goalie in Finland, and we're going to talk about the basic stance, right? Yeah. I think everything starts from the ground up, right? So the first thing we would have you do is, we say in the States, feet about shoulder width apart. So you want your feet about shoulder width apart. If you're too wide, right, yeah, it can be hard to push laterally, okay? If your feet are too close together, it's really easy to push you over, you have no balance at all. So you try and get a nice, comfortable shoulder width apart stance with your feet, okay? And a nice knee bend. Again, you don't want to be too extreme. And you don't want to have locked, we call it locked knees. Okay. You don't want to have locked knees where you're straight up, because again, it takes away from your balance. Yeah. So if I were to teach this again to a younger kid, I would have him stand like this. So stand like this, feet close together. It's really easy to push you over, that's true, right? And then when you get that good shoulder width, right? You got much better stability, right? True. So what we teach is, it's all about balance and stability. And once you have that good basic understanding of having good balance and good stability, everything builds from there. So again, nice bent knees, feet shoulder width apart with the stick. You've got it already. We treat, this is called like the trigger finger. Okay, so we don't want goalies to hold it like this because it's too loose. That's true. Right? We want to have that finger, same trigger here, finger same here. Right there. Yeah, that's pretty common all over the world. Okay, and then from there, it's we want our hips square to the puck. Square. Yep. And then hands is obviously the biggest thing. Yeah. For a few years, I think in North America, everyone was holding their hand like this. Like this. And this was really, really popular. And now we've started to move away from that a little bit. And we've got our hand between, if you look at it as like a clock, it's between one and three. One and three. One and three. Remember, guys. Which is maybe pretty common here in Finland too. Yeah. What about the elbow here? Like the level here or here or upper? Again, what do you think about that? For me personally, and with a lot of US coaches, it's a comfortable mix. You don't want it obviously out to the side, and you don't want it too tight to where you can't move or react. Sure. So neutral, we call it a neutral elbow position. Yeah. Okay, so it's kind of just like nice and relaxed. Some guys it'll be a little bit further out, other guys it'll be a little bit tighter. Yeah. But just to stay nice and loose and loose with that hand positioning and that elbow positioning. Yeah. Okay? And the same thing with the stick. The stick positioning, you don't want it too far out or too close to your feet. We say maybe 8 to 10 inches away. Yeah. Okay, from the front of your skates. So is here. Okay? And then just to keep that chest up. Chest up. So we yeah. try to teach, you know, chest up so you're as big as possible and as square as possible to the puck. And maybe the biggest thing right now in North America, besides the active hands, is tracking down on pucks. Okay. So maybe you've heard of this head trajectory technique, which again in North America has become very popular. So we're teaching goalies to maybe tuck their chin just a little bit so that their head is over the puck and their head is over their body. Just like a little the spine bit. Is straight. Yep, the spine is straight. You have nice relaxed spine here. And you try and keep everything nice and loose and relaxed so that if say a shot is deflected and it changes directions, you can react as naturally as possible. Yeah. And then we try and teach too with the hands. I'll take this stick from you. Yeah. With the hands, we try and teach to keep them as same level as possible, which is really important. So that, again, everything moves as one unit. Yeah, so yeah. when you have your hands here and you go to rotate and push, you move as one unit, your hands move together. And your shoulder line is of the same level. Absolutely. So that would be like a very basic introduction to the basic North American or American stance for goalies. Yeah.
That's pretty much it. I look like a Denver goalie now. You look like a Denver goalie. Maybe if you were super wide, you'd be like Varlamov. But yeah, that's pretty much it. Yeah. Tää kierrellä tää messu tosiaan kaiken näköiset härpäket. Pystyy sanoa, että tätä oheistuote valikoimaa aika paljon, eli täältä löytyy teepaitaa, löytyy hupparia, löytyy true mailaa. Nyt meillä on joutunut vaihtaa. Täältä tulee just iskettiin Frontierista aikaa käteen ja nyt se viedään pois. Kyllä. Nyt meille tulee true. Mä itse asiassa, tiedätkö Rafa mitä? Kerro. Mä oon pelannut täällä sen. Oskar. Mä sain semmosen demomaalin tästä True Mailasta. Okay. Viime kevään vedin muutama treeni. Tää on itse asiassa erittäin hyvä. Joo. Mikäs tää on jo? Niin, pieni briefi. Mikä maila? Mikä maila? Tää on True. Truehan on maailman suurimpia golfvarsien tekijä. Joo. Ja se on nyt siirtynyt mailapuolelle. Se on tehnyt aikaisemmin parille päämerkille. Joo. Mutta sillä viisi niin, että tässä on niinku normaali komposiitissa on että se tärähtää olkapäässä, niin tää on joustavampi, että se, okay. Et se ei lyö takaisin. Joo, eli sieltä tulee isommas kloddin lämäri, niin ei mene olkajumi. Ei. Mitä meidän ottaa tähän, Ropa, me ollaan käytänyt peliasentoa läpi ja nyt on niinku vanhemman koulukunnan Mä en oo veskari jo. Ei anteeksi, oon ollut veskarina. Mentä nytte. Mut oot koulutannut. 60-luvun. Puolesta väliltä. Mulla oli pipo päässä, mulla oli räpylä, sit mulla oli semmoset patjat, missä oli kangas päällystä ja superlonia. Okei. Okay. Ja sitten kun kaveri lämäs sieltä viivalta, mä otin kilvellä kiinni ja kiekko naamaa, mä totesin, että tää ei oo mun paikka. Kova koulu. Vähän jäätynyt limppu -15 suoraan poskeen. Tekee hyvä. Mutta siinä nähtiin tosiaan. Eli Pro Sharpi Espoossa. Joo. Niin siellä True Mailaa viherlaaksi. Itse asiassa Koppishopin naapurit taitaa olla. Joo, vaan vastapäätä. Kyllä. Vastapäätä. Kyllä. Joo. Jaska on toinen paikka, jolla se tulee myyntiin nämä mailat. Joo, okei. Okay. Sehän on sijainen juttu, että saatte itse. Kiitoksia, me jatketaan. Okei, okay. Kyllä. Täällä ollaan messuilemassa ja Rofa samalla tossa markkinoilla. Mä en tiedä, että se on tänne kameraesittelijä samalla. Tää on helpompaa, se tulee niinku tällä. Se on niinku sitä varten. Jäbä myy kameroita. Tää on eri värit. Tää on ihan kunnon matko. Saako se jotain provikkaa tosta? Mistä? Äijä myy kameroita tää. Kaikki. Yeah. Me ollaan löydetty Noora Räty. No Noora on tossa meillä kynää, mutta se voi vetää paitaa nimmarissa. Toivottavasti Nooralla on aika, se on kiireinen mimmi. Näin on. Tuommoinen B-piste-ympyrä tai aloitusympyrä on hyvä maalivahdin harjoituspaikka joukkueen treeneissä. Eli kun pelaat tekee omia luisteluja, usein on jotain ympyräluisteluja, sirklausta ja muuta, niin siinä ympyrän sisällä maalivahdit pystyy sitten valmentajan kanssa treenailemaan omia liikkumistekniikoita. Totta kai nuorelle veskarille, miksei vanhemmallekin se perusluistelu, tämmöinen on tärkeä. Siihen kannattaa kyllä joukkueen treeneissä muutenkin osallistua, mutta totta kai toi maalivahdin omat liikkumistekniikat ja niiden harjannuttaminen ja sitten joukkueen jäälläkin ja kertaaminen joukkueen jäällä on tärkeää, niin siihen tämmöinen ympyrä on oivallinen alue ja siinä teille muutama esimerkki harjoite.
No niin, tervetuloa taas messuilemaan ja me löydettiin Noora. Nyt vihdoinkin. Vihdoin, joo. Nyt se on täällä. Eli ehkä maailman paras jääkiekkoileva maalivahti. Saatiin Suomessa takaisin ja koiten miesten kanssa. Joo, tossa 3 viikkoa sitten. Pakkasin kamat tuolla Jenkeissä ja päätin, että nyt on aika tulla taas takas kotiin. Okei. Okay. Sä viime vuonna kävit Vantaan skulaamassa. Olit sä koko kauden täällä Suomessa? Anteeksi, puhelit sun laitaa. Ei se haittaa. Kiireinen nainen. Kyllä. Tulee haluttua tavaraa. Sä olit Vantaan viime vuoden. Joo, siellä oli ensimmäinen niin sanottu pro-kausi äijien kanssa. Et hyvin meni ne vähäiset pelit, mitä pelasi. Et statsit oli ainakin jo hyvät. Ja vähän nyt tietysti joukkona meni penki alle se kausi, mutta ihan hyvä mieli jäi. Joo. Olit kesän Jenkeissä sitten takaisin? Joo, mä yleensä sitten aina niinku keväisin karkaan sinne ihan vaan treenaamaan oman maalivahtivalmentajan kanssa. Ja sitten myös valmennan tommosia vaahtosammutin maalivahteja. Okay. Että se on tavallaan sitä... Coachi. Kyllä, coachi. Että se on sitä... Se on mun kevät-kesäleipätyö on se valmennus. Se on kyllä melkein välillä siistimpää kuin pelaaminen. Se on kyllä toinen intohimo. Se antaa paljon kyllä. Sitten sä näet se vähän eri tavalla, koska itsekin niinku useamman vuoden coach, mutta se tuomaan maalisi ihan erilaisia juttuja. On, siis se on hyvä ja huono juttu, että valmentaja pelaa, koska ennen kuin mä valmensin, mä en paljon miettinyt, kun mä pelasin, mä vaan pelasin. Mm. Mut nyt kun on alkanut valmentaa, niin ehkä vähän liikaakin miettii sitä peliä. Että välillä on sellainen, että niinku tavallaan kun pelaa, niin sit ei pitäisi miettiä, että vaan pelaa. Sitten treeneissä voi miettiä tietysti vähän enemmän, mutta nyt on alkanut mennä siihen, että peleissäkin miettii vähän liikaa, että mitä sitä pitäisi tehdä. Onko itse kritiikki No itse kritiikki on ollut aika ehkä liiankin kova aina. Et en ole hirveästi sallinut epäonnistumisia itsestäni. Että se on välillä mennyt niin, että kun on tullut huono peli, niin sitä on itketty vessassa pari päivää. Mutta nyt kun on tullut enemmän ikää, niin sit sitäkin on oppinut sitten käsittelemään paremmin. Joo. Me haastateltiin tossa just Justin Goldmania. Okay. En tiedä, ootko tavannut Jenkkien? No, tai tiedätkö kaveri? Tiedä, oltiin itse asiassa lounaalla ennen kuin tultiin tänne. No niin, ihan tuttu tyyppi. Kyllä, kyllä. Justin vähän kertoi sitten Jenkkien juttu. Me verrattiin niinku Suomen veskariskeneen, että miten ne koutsaa siellä nappuloita. Ja on aloittanut siitä ruohonjuuritasolta siellä. Mikä niitä on puuttunut, se tavallaan semmoinen valmennuksen organisointi. Että on ottanut Suomen liiton malli. Tavallaan aika siisti juttu, että ne vie meidän hommia sit sinne USA Hockeylle. On kyllä, mitä itse olen huomannut. Joukkueissa ei oikeastaan minkäännäköistä valmennusta. Et mäkin se, missä mä valmennan, me ollaan ihan yksityinen maalivahtikoulu. Et sinne tulee niinku joukkueista maalivahti ja ne ostaa palveluita meiltä. Et ei ole mitään ilmasta tavallaan tarjottu siellä joukkueissa. Ja se huomaa oikeastaan, että kun Suomessa on se paras urheilija ja paras luistelija siellä maalissa, niin Jenkeissä pistetään se huonoin urheilija ja huonoin luistelija sinne maaliin. Kun se ei siellä kentällä pärjää, niin se voi olla maalivahti. Siellä on tavallaan päinvastoin mitä Suomessa. Joo, se on se perinteinen lihavia huonoin maali. Isoin ja kömpelö meiningillä mennään siellä, kun Suomessa on sitten paras ja atleettisin. Joo, se on kyllä tärkeä. Miten sul itelläs, että sä oot kesän treenannut kovaa ja nyt sit tossa Suomi-sarjaa? Joo, Suomi-sarjaa. 2 peliä ollut ja 2 voittoa. Et siitä hyvä aloitus, siitä on hyvä jatkaa. Et se on kyllä, siellä on tosi hyvä jenki Tuusulla, se hyvä meininki. Et dikkaan paljon kaikissa pelaajista ja tosi hyvin otti vastaan. Ja nyt vaan sitten paljon pelejä alle ja toivottavasti mennään pitkälle keväällä. Joo. Onko sulla oma maalivahtivalmentaja täällä Suomessa myös vai onko sitten tommonen tavallaan etävalmennus? No etävalmennus joo jenkkeihin ja sitten nyt itse asiassa on viritteilyks homma. Et nyt varmaan sitten ensi viikolla maajoukkojen mukana ja sitten sen jälkeen alkaa varmaan yhteistyö yhden coachin kanssa. Toivottavasti. No niin, mitäs sun tavoitteet on nyt? Miehiä rökittää, ottaa maalintako aikeet pois. Niin, torjua niitä miehiä hyvin ja sitten tietysti olympialaiset 2018, siellä on semmoinen seuraava iso tähtäin. Ja sitten se, että pystyisi olemaan ensi kevään playereissa pelaamaan maalivahti. Joo. Mites nyt on pakko kysyä, kun sä oot tässä coachaamassa ja näin. Ja vähän ehkä oot kuitenkin perehtynyt tähän naisten ja tyttökiekkoon Suomessa. Niin onks tulos kovia veskareita? On. Hyviä veskareita on tulossa, että voi olla, että tää likka ei enää mahu joukkueeseen 10 vuoden päästä, että sen verran hyvää talenttia on tulossa. Joo, mä tiedän ainakin kans yhden espoolaisen hyvän mimmi. Kuusella jontun pikkusysteri muuten Tötsälle terveisiä. Eli Iina Kuusela tuolla Kalpassa on 1.96. Iina on kova. Hänellä oli valitettavasti vaan polvileikkaus tuossa viime kaudella, että nyt kun pääsee taas takas kehiin, niin paljon on potentiaali. Joo, siellä on muitakin tyttöjä. Ilmeisin tulos. Kyllä, hyviä on tulossa. Hyvä.
Kiitos. Voitaisiin ottaa loppuun tähän vaan yksi juttu, kun meillä on vähän ollut teemana peliasento. Jos sä voisit laittaa Jay Lineen oikeaoppiseen peliasentoon. Eli jos vähän koutsaat, pitäisikö mennä niinku vanhaan tyyliin stack the pants? Stack the pants. Siis tää on nyt jotain ihan uutta. Tota, otetaanko me maailman kevyin maalivahdin maila, joka ei riko olkapäätä kuin toi? Tästä laittaa, no niin. Siitä. Otetaan ihan tuolta alhaalta asti kiinni. Ota sä Rolfi toinenkin. Sulla alkaa olla hauikset aika hapoa. Nyt alkaa vähän joo, ei se mitään. Ihan tosi alasesti. Näin alas. Toi, kato, just... se tuli automaattisesti joo. Sieltä. Hyvä, sit pitää niinku loukistaa hyvin polvet. Polvet loukkuu. Hartioiden levyinen asento. Hartioiden levyinen, tää on muuten aika perus. Kyllä polvet tälleen sisäänpäin. Sisään? No niin, hyvä. Okei. Sit vaan kädet ulos. Noniin, nyt täyttää hyvältä. Käy koukistaa olkapäitä vähän. Noniin, siis tällä mennään NHL. Siis tää oli tota, eli entistä lupaksikin meillä on vielä chance. Oh. Tää oli aika hyvä, eli Norra tulee aika selkeä. Hartialevyinen, koukista polvet. Kyllä. Ja sit vielä kädet eteen. Eli kyllä, siinä on kolme ydinkohtaa. Ei saa olla lukitut suorat kädet, vaan pitää vähän koukistaa, että sit on rennot. Kyllä. Eli siinä on junnut teille hyvä. Ja sit kans aloittelevat coachit, niin älkää tehkö liian monimutkaiseksi. Siinä tuli hyvin jo rutinoituneelta valmentajat. Pari ydinkohtaa se on siinä, niin menee jakeluun. Yksinkertainen kaunista. Kyllä. Kyllä. Kiitos Nooralle ja kiitos paljon. Tsemppii kauteen, torju niitä miehiä. Mä lähden tonne lavalle sitten seuraava. No niin, moi moi. Siinä oli entisten lupausten toinen jakso. Messuilua kerrakseen ja löytyyhän se Noorakin sieltä. Vihdoinkin. Kyllä. Muistakaa he pysyvät taas mukana meidän somessa, eli Instagramista, Snapchatissa ja Facebookissa meitä löytyy nimellä Entiset lupaukset. Pysykää tutkalla. Juuri näin.